Leipä tuota. Ota ja... Vai peruna, joo, nyt tulee vissiinkin. Otas toi. Haluaisikohan Annika muuten sitä? Tästä tää on. Haluatko piirakaan nyt? Haluatko perunaa? Mitä tää on? Mitä tää on? Tässä on meidän kalaa. Tää kuuluu. Mitä? Ei, siksi syödä kalaa. Kuttasit niin kauan. Mitä ei juo. Anna alla sun edessä kuuluu. Se liittyy samaan lauseeseen, kun sitä ei pitäisi juoda. Onks näitä perunoita yhtään enemmän? On niitä vielä enemmän. Joo. Elä huono. Mä en tuonut siihen kaikkia kun... Annat jotain. No, jos sä haet lisää. Joo, mä haen lisää. Ruokaa yhtään. En mä otakaan. Pitää tässä nyt maistaa, kun ei... Pitäisikö noin? Pitää Meillä tuli kaapissa olevasta muuta säkistä. Jossain Annikalla. Ja jäävuotessa. Ota vain rohkeasti. Ne on kaikki tässä jääkokin pitääks aikaa, mitä mä luulen. Joo. Joo. Nämä näyttää hyvin epäilyttävän. Ne on kaikki kalaa. Ne on kala, ne on silakkaa ja Siksi sitten sinulla toi on. on lohta. Ei, siellä on. Voit mullekin ohjata. No silmiin. Munga voi. Ihmistä. Ei niin syvälle Anton. No niin. Sinähän ihan Herra kurjana. jestas, kato pyykkäsen nyt siltä, sulla on siinä. Sitä voi. Siellä on munoa ja siellä on tavallista. Hei, siinä on kastiketta, toi valkoinen unohtui tonne teitä. Se on tosi hyvä. Minkä? Laita siihen Se ne... mahtuu siihen sun lautasta. Joku kato olisi pitänyt olla vielä leipälauta. Otatko sinä tätä? Niin, kaikki. Ulomaista. Voi, miten hienosti sanottu. Oliko? Otat saada tätä Mitä ei kermaa. kiilossa. Ei, kato kun ei oo, ne on koneesta vaan. Tuohonkin. Mitä se on? Tää on kermallista. Mm, Varmaan hyvää se kalaa. on hyvä. Ei kun on ihan oikeesti. No onhan se on Niin. vaikka perun kanssa toi hyvä, kun ne tekee Joo, onhan niin se on hyvää. kyllä. Siinä on kermaa, niin sen voi käyttää ja mikä kasvaa. Niin, ja tuossa on muuta, ei tuossa ole kermaviiliä, mä luulen, että on, kun se on tuolta. Se on. Se on kermat ja metanat. Ai, on muuten hyvä. Mm. Vai mitä? Siitä on vaikka kuinka paljon tekin voisitte ottaa sitä. Valkoista puljasta jotain. Toi kastike. Niin. Niin, mutta nämä kalatkin on aika hyviä. Niin. Tämä on kyllä itse laitettu se lohi. Tai se oli, me ajattiin, että ostettiin iso kala ja sitä jäi Siis niin tää paljon. on tää näin. Kyllä se on ollut kyllä. Mä en oikeastaan muista. Minkäs kyllä nuukki sain? Niin. Niin, se kysyy, että minkä kirjan Ai niin, se ensimmäinen sai. jouluna sai. Kyllä se on kirjassa ollut niin. Näin Tässä kuuluu. on sulla sukkainen tosiaan. No syöppä se. Just ihan silleen vaivittaa. Mm. Milloin sä yllättelit ensimmäistä kertaa alastumana sängystä? No kato, Annikahan oli yleensä aina, jos sillä oli niinku irtopaita ja housut. Se oli yleensä aina vaippa siltä. No välillä ollut vaippaakaan. Ja sit jos se oli nukahtanut, sen jälkeen oli senkin määrätty. Mut sit jos oli se koko puku, niin sitä ei saanut pois. Vieläkö Aidolle tulee sähköiskuja? Välillä. Se on vaan niin taitavaa, että saattaa olla tuo lakana, tai se pussilakanakin ihan märkänä, mutta silti ei lakana. Onko se vähän taitavaa? On. No yleensä siinä käy silleen, että kun se
Lähtee vessaan nyt. Mikä saa? Saa niitä vetäkalaa lisää. Onko se kastike? On juu. Sitä on tuolla tosiaan ihan iso kasa. Tiedättekö te, mikä täältä puuttuu? No, Tarjoilija. niin, tarjolla vaan istuu ja syö. Eikö enää? Minä mietin. Eikö ihan semmonen ulkopuolinen? Niin, meidän täytyy tilata kyllä, mutta ei tule. Mitä? Tiput vaan. Kannattaako tippua vaan? Mihin sä sen ostat? Älä tipu. Menet se pois vai? Kato se tyynyri. Ai! Mun jalka jäi väliin. Pitääkö ruokalla? Sä voit leikkiä siinä nukketaloon. Me voitte. Tuut sit kohta syömään. Tää kestää. Aina on sen verran isompi. Mä Osaa herkutella lohellakin. Minkä kalan mä tiesin? Näin. Musta kavia. Siitä oli just puhetta kuulet tuolla Kattelin tuolla kun töissä. kävi jumbo sittarissa. Ihmiset osti sitten ihan hullulla lailla. Maksoi jotain. Oliko se nyt 300 vai 400 markkaa? Se on Sampin mäki. Niin Sampi, niin mäkin muistelin. Joo, niin olikin. Ja mikä Tää on oli se, ihan kovaksi meni. mikä on se valaskala, mikä on siinä, jolla on semmoiset musta ja sitten sillä on niinku semmoiset valkeat läistöt tuossa korvalla. Ai, se on se. Siis toi. Panda. Niin siis tämä Free Willy. Se on siis... Onko se ryhmä? Ei ole ryhmä. Ei vaan sininen. Se on siis toi... Tuossa vaan käytiin läpi sitä, kun se on siellä eläintarhassa. Sitten Jatkatteko sitä punaviinillä vai valkoviinillä? me punaviiniä otetaan nyt, kun on vetää. Mä en oo ehtinyt vielä se valkoviiniä. Pois. Ei, mutta sehän juo sitten Mä toisella haluan tän alas. Ei, siihen ei jäädä kosketa nyt, kato se on ohjelmoitu nyt hyvin. Ei, ei. Se juosi. Niin. Mä en viittinyt, mä en viittinyt näitä järjestystä. Jarmo Tonni, niin tarjoilis muuta laukasia. Mä voin olla tästä. Minkä se kukaan? Sitten tässä porkkanalaatikkoa. Ottaako joku siellä päin elinettä? Vastiketta voisi syödä. Kumpaa siis ruskeata vai valkoista? Joo. Mä katselin, mä tuota toista kastiketta on tässä himona, mutta se ei asti tullut. Eikö ole tullut? Ei ole tullut jakoon. Katsotaan nyt siitä Pohjoismailla. Meidän talon mihin. Kyllä se ainakin. Joulupukki pääsee Sitä tänne kai. sisälle. Ja Annika, hei. Englannissa joulupukki tuleekin savupiipusta. Ei vaan Amerikassa. Niin. Tai miten voi olla tulemaan? En mä Ai tosta saa. Ei, kun tää oli ollut. Otat sä tän nyt sitten? Ja sitten ne kertoo, että jos haluat tehdä, että ei ole savutikkoa, niin sitten se joulupukki tekee sen. Tää on kerta Vähän eri ja lämmitetty. mitä luulis? Ota. Se on ollut sen pakon sanelema, kun se olisi joulupukki on muuttunut. Välttämättä on ihan pahoinvointia. Mä ei voi ottaa, kun se on niin kuuma. Toikin tuossa niin otetaan siitä sehän. Mulla on hirveä kuuma. Mä huomaan sen. Miten? Tässä onnistuu se eikä. Tätä. Sieltä eli kauan. Ota perua. Voi ei. Mulla on vaan
lasit ihan likaiset, kun Antoni tuolla Väksemaksia. Hyvärillä Kirkossa. Sitten kun mennään meille kahville, niin otetaan sitten. Mä otan teille, ottakaa tekin niitä täällä. Eikö niin varmaan Annikalle, mutta... Hei, annas mulle vettä. No, tämä Mä en on enää lapsi vettä. pitää. Joo, ei se mitään, Annika löysi kyllä tuolta edestä olla. Joo. Niin no ei nyt varmaan kauheasti haluta osaa kuitenkaan iltaruokaisuissaan käyttää. Ei. Vähän niin kuin herneitä. Ei oo herneitä. Ne on täällä mun käteni yleensä siinä. Muuta syödään. No, niin se. Eikö näillä nyt jotain on tehty? Syödään on keitetty enää aika rauhan tuolla. Otatko lisää herneitä? Mä ite. Hei. Hei. Ai niin. On kovaa. Annika on tullut tämmöinen Niin lailla. erillään toisesta lautasesta. Niin. Hoito. Kuka sieltä nyt on? Saa. Pois menee. Nyt ei ole Mitä? Minä rummut. Totta kai Taaralla pitää rummut. No niin, no hyvä. Se tulee sitten teille soittaa. Peli. Jääkiekkopeli. Kyllä mulla on kotona jääkiekkopeli. Tässä on pelata. Meilläkin on, mutta siinä ei vaan sitä, sen levyssä on reikä. Mitä muuta? No en mä muutakin. Mut sit on semmonen laatikko, missä on lentokone ja sit on autoja ja parkkitalo, mikä saa koota. Kun eihän se kokonaisena mahu. Niin. On se samanlainen parkkitalo kuin Anttilassa ja Maksassa. Vähintään sama kuin mulla. Eikö semmoinen, mikä on tuolla juhlassa? Mitä sä Annika? Näin. Kyllä. Tuus vähän ylös. Meillä on meillä on kuule yhteisiä lahjoja. Yhteiset toivomukset. Eikö Mitä se joskus se? Annika vähän toivopukilta jotain? Mitä se oli, kun se sanoi? Ainakin autoja se on ollut. Verrareita. No sitä ei lukenut listassa. Autoa. Niin. Mitä sä niinku teet? Hei. Se kerää mulla paljon hirneitä musikkaa. Kyllä se nyt näin. Kato Annika on Hyvä. meidän suuri ystävä. Huomenna huomaamme, että ne on sillä alueella. Koitetaan saada entisenä kasvamaan paremmin kuin viime kesänä. Mikä? Herneet. Ensi kesänä varmaan tulee taas hirveän vetinen kesä. Nehän meni sillä se idättäminen, kun mulla oli, Haluaisit jäädä. kun en huolehtinut, kun mähän panin veteen lukomaan ne ja piti laittaa heti seuraavana päivänä ne maahan, niin nehän oli monta päivää, että ne jo haisi. Niin ne meni liikaa, ne happani. Mistä mun pitäisi noin vihreät herneet sai? Mä ostin kaupasta ne, kun kato ei meillä siitä omia herneitä tullut. Sasa. Oi. Hei, mä lähden leikkiin Sasan kanssa. Nyt istut Minä siinä. lähden sen kanssa leikkimään, katsotaan, pysyy se lomissa. Olis kello? Polta. Syö ne herneet. Istuppa sinä nyt siinä. Kato, Anniskin tulee ihan pois. Ota mehua päällä. Ota mehua päälle. Tai maitoa. Ota maitoa päälle. Kato sitten me lähdetään katsomaan sitä pukkia, jos se on vaikka käynyt siellä. Mä en oo huomannutkaan, se taisi käydä niin viljaa. Aika neessä on he noi kellot. Luin
Luistaako Reki? Kuuntelitko Reki se? taida luistaa Kuuntelitko ne kipinöitä lenti vaan tuolla tiellä, kun se veti kuljettomasta rekeen? Nyt nielaset ne. Mä jaksas syödä. No. Saako jättää tähteä? Saako? Saako Annis jättää ruokaa? Ei! Voi sanoa Saiko sä kaikki mukaan? Kuisa ja ja mä en. Mä otin niin paljon. Mä olin liian paljon. Mä söin kalaa niin paljon. Joo, mut äitipä söi. Tässä on Mä en sitä, syönyt niitä tällä kertaa. Mä oon kyllä syntynyt. Että oksentaa tohon paikkaan. Onks sillä? Hei anna. Oli kateellinen. Nyt te voitte mennä. Tässä kun kuule asustellaan, niin kyllä se Annika hikkee. No joko te ymmärrätte, että minkä takia minä en syö kalaa? Ei. Katsotaan miten se. Oh, älä. Nyt se jalka kuule paikalla. Ei saa silti repiä. No niin kuin sinähän tässä koko ajan herut ja potkit. Se. Mä tuun. Päälle. Kuka tän on vetänyt täältä? Ja siitä. Minä en ole vetänyt, kun pitäis kattoo vähän mitä voi. Ja Onko se pukki käynyt? Mitä ne on tuolla? tämmönen. Miten se jäi siihen? Onks teillä joulua? Aika paljon. Kuka ne on tuonut? Joo. Kumpi se on mun nää? Ei sä äiti kuule katso yhtään. Mä No näin mikä joo. sen narusta, niin Koska joo. niinhän siinä käy. Kenen se on? Avata. Onko se uki? Ukilleko toi tommosen paketin? Paljon lahkia. Äiti, sä voit lukea ne sanat, kenelle on. Hei, ei saa. Anna tänne. Avata, ei saa avata. Täytyy ensiksi lukea herran josta. Eikä tää oo Annika. Kutumaan nyt sen. Joo, ja me jaetaan. Niin, aina yksi lahja Joo, hei. kerralla Joko. Joo, nyt lopettakaa se. Muuten tulee semmoinen... Pitääkö ukki jakamaan? Ja säkki on tässä. Ukilla on huono näkö, se Lue ukki Sasa voi tänne. jakaa. Niin mä jaan summassa kenelle. Niin, mutta se, joka on huono näköinen, niin se ei osaa lukea. Ja mä voin auttaa. Onko? Annika, tuu, katokko. Tää ei Sasa, oikein ota paikka. Mutta ethän sinäkään osaa lukea. No, Mutta ei. Mummi, jos sä luet ne jos seuraava. mä luen seuraava. Tuu nyt sieltä. Antonille. Tää on Antoskan. Anton, tää on Antoni. Leikkimään siinä ja sitten huomenna jotain. Joo, kiva. Mitäs tää on? Sehän on, Pistäjällä vähän valoa. Tää on aika pimeä. sehän on se juttu, mitä mä toivoin. Siinä on toimittaa. Otan ton vaan. Joo, Annikan lahjasta. Ota, mitä siellä on? Mitä tää on? Se on pankkitalo. Se toteutui. Mä sain sen pankkitalon. Että on tykkää
tehdään näiden kokoaminen sitten myöhemmin joukkoon. Tässä on ohi. No, älä avaa niitä. Katsotaan mitä. Kato siellä mikä laatikko on kaikki. Katsokaa mitä tuli. Antti Veli. Näytän. Mummille tänä. Antin siskohan tuo on. Niin se on poika. Tyttö. Tyttö. Mummille tää paketti. Mulla on sitten sakset tuolla kaapin päällä, niin kuin mä sanoin. Toi on Eevalle. Aukastaan. Onks tää paketti? Se on Eevalle. Oi, Tässä on kyllä toi tämmönen muovi. Se palaa. Ja kello. Sitten vanhoilla päivillä siinä kiikkoa. Sinne saa kasettikin. Sitten mä voidaan soittaa. Siinä. Mitä tuossa sekin on? Katsotaan se. Tuossa kun painaa, sitten se äänittää. Mitäs täällä on? Mut siihen tarvii olla kuule kasetti. Puhut se sille? Ui, lukeeko se? Aalalle ja Annika. Täytyy painaa. Mitä täällä on? Se vasta ollaan noin pisteessä. Siinä painataan. Tiedä mitä täällä on. Julia kiltit sää tämmösiä. Niin, Niin. katos Annika mitä nyt tulee. Se samanlainen. Kato, sen täytyy laittaa. Ei tule kato nahka. Ei sitä laittaa. Mä halusin tommoset nahkaset, kun meillä on muuten. Mettäset ja tontut. Oi, Mettäset ja tontut. Mettäset. Kato Annika, mitä te saitte. Mettän juttuja. Mettän ja tontut. Meitä katsoo hei lisää mitä tuolla paketteissa. Vaikka katsoo. koko maahan on. Joo, tonttuja on täynnä. Ollenkaan kiva. Mä ottaa sen lisää paketteja. Mummi antaa. Katsotaan. Ja katsotaan. Pojat pois katolta. Anna minulle. Tästä ei lue mitään. Eeva, onks toi? Se on, siinä lukee varmaan, että Enolle ja Eeva. Ei lue mitään. Se on Mutta siinä Mona. varmastikin lukee. Mulla pukki on siihen Se kirjoittanut, on että Enolle ja Eeva. Enolle ja Eevalle. Päivää kuuluu. 1, 2, 3. Kiitos. Anna minä aloitan. Annika. Laitan ton. Annika Annika. vastaa. Juttele sille. Pöytäkki. Täällä on lumikki. Annika. Kato. Se nostaa tarkoitus. Annika. Avataanko niitä autoja? Lumikki ja ystävät kuule. Lumikki on ystävät pulassa. Täällä on lumikki. Pakslai. Vitsi tää on hyvä. Onhan se vähitellen siis. Tää on aika semmoinen rajukin. Käytetään. Vähitellen. No, näin leijona kuningas se muodostunut. Niin. Enempi se vielä toinen on. No siitäpä tuli Annikalle heti tieto. Mistä Autoja. Paljon autoja. Niin, kyllä se Annika ei Autoja. vähemmästä, kun autoja tulee niin kauan pihan Niin, sä täynnä. sait monta liikennemerkkiäkin. Katso nyt kuule, Sä voit täällä on sanoa Täällä tässä on. stop-merkkiä, kun Teillä tähän on auto ajaa, niin se pysähtää. Tiedätkö mikä Tää. Sari? Tässä on automaatti. muuten varna. Kun Annikalle opetetaan, mitä mikäkin merkki merkkaa. Määrä ihan ihmeessä. Mulla tuli auto. No se oli jo nyt ja kato se. Puoli. Mitä tämä auto? Mikäs tää on, Annika? Ei oo kuule jumppa. Ei oo jumppamatta. Kato tässä ne sulla kuule 1001 autoa voi ajaa. Huomaa, että tässä on liikenneympyrä ja sitten ne ajaa tuossa ne pysähtyy, että suojatie menee siinä. Ja... Toinen matto.
Tää on. Tää täytyy laittaa silleen, Tää ei jumppamaan. mä en irrota. En mä Joo, tiedä. me tehtiin esittelyä on laittanut nää kiinni, nää on rintonaisena. Mulla on näin paljon nousua. Voi hitsi. Osaat tuossa laskea kuinka monta autoa siinä on? Tossa on ylhäällä 2 autoa. Tai jos mä en tätä nyt ota täältä paketista. Pitää repiä. Mä suljen sen sitten kun tässä ottaa sen keittiön kanssa. Mä sain 2 autoa. Joko sulta loppu syötävä? Voi joku pätkää. Kauan se korva kesti. Aika hieno. No niin. Mäkin sain kyllä auton. Tää on mun. Joo, se sai. Yksi Sinun autosi. No niin, ja Mitä se on? vielä. Haluatko saada tällä lailla niin tällaiseen vaihtaa se auto? Kerät sä. Joo, käy. Ei tuu juomaan nyt itse. En mä nyt mä en jouda. Mulla on kriittiset tilanteet. Siellä tuli 2 serkun serkku. Äiti, mä en jaksa. Serkun serkku. Kuulepas, rouva. Elä unohda siskoa tulla. Odotas vähän. Äiti ei ollut perää. Kömpelät siitä ja villat ylös. Työnnämme sinne. Jaksan. Jaksan minä. Teen sille työtä lisää. Ja parkkihalli, se iso pussi. Aina mutkasta ulos. Hei! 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 Pussi pois liikenteestä. Tämä ei ole sinä. Pitäisikö se... Keskasepas Antoni pois taas reunasta. Kun nyt on niin lähellä noin, että se saattaa huitosta. Antonikin on tullut. Mihin saa tulla mennä? Te menette tuonne isomaan Ole. pikkulapsen viereen. Me huutaan töitä kohta. Anton! Voi kirjoittaa se kirjaan. Milläs kävellä mä juon? Ota pipania. Anna mennä vaan, se jää auto. Ukki! Otaksä? Annetaan ja pitää. Kuitenkin ei mä en hirveästi jaksa. Tässä ei oo mitä mä otan. Mä oon tälle tästä. Tälle, että se on 10. Kyllä on nyt 10 iso. Mitä? Oli sen verran kuin köykyys. Kaikki kahveet siinä. Mä otan tommosen herkkuun. Annika. Olis ottanut pienen. Sannika ruokala. Sen veihen siihen.
Siis se on mukava paikka. Mulla ei saa... Mitä? Mitä sä näet? Mä näen 2 tyttöä. Anna se munkin. Mäkin haluan. Kummi seis. Ukkiana munkin kattoo. Kuva. Sitten voidaan taas teatterissa katsoa. Täältä tulee! Tässä se on! Mä tähän laskinkin. Tata ja dididdo. Tata ja dididdo. Eikä vaijalla. No niin, laulakaa. Mitä? Laulakaa. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Lekiporoja ja joulupukki. Niinkö? Ai tääkö? Nyt on jouluvalo näyttää sen. Joo. Ai mikä on omena. Niin. Niin. Näyttää sen. Yksi omena on siinä. Missä? Tässä kuussa. Niin muuten on. Omenako? Ai Antoni heräsi. Täällä työntäisi, että kaatio. Pitäisi koko ajan. Anna pukki tulla. No joo. Jaksatko sä vetää? Kyllä mä jään. Älä panna arkea. Saapas. Saipas. Minä nokkasin. Minä tehnyt tonne hankeen. Tonne. No hanke sinnekin jo. Tää oli ihan esimatka. Tää lähi.
Seiso!